Tänään minä kerron sulle tarinan pojasta ja pojan uudesta ystävästä tai pojan uusista ystävistä. Tässä tarinassa poika saa 2 uutta ystävää. Poika asuu pienessä kylässä. Poika. Hän on poika. Hän asuu pienessä kylässä. Pienessä kylässä. Ei isossa kylässä. Pienessä kylässä. Pienessä kylässä. Pienessä kylässä. Pieni kylä. Pieni kylä. Ei kaupunki. Pieni kylä. Pojalla on uusi. Pojalla on uusi. Polkupyörä. Uusi polkupyörä. Uusi polkupyörä. Poika ajaa polkupyörällä joka päivä. Joka päivä. Pojan polkupyörässä on 21 vaihdetta. Hänen polkupyörässä on 21. 21 vaihdetta. Vaihdetta. 21 vaihdetta. Yhtenä päivänä, eräänä päivänä, poika lähtee ajelulle. Poika lähtee ajelulle. Hänen uudella polkupyörällään. Uudella polkupyörällään. Hän lähtee ajelulle. Hän menee suuren suuren omenapuun luokse. Suuren suuren omenapuun luokse. Omenapuun luokse. Suuri, suuri omenapuu. Suuri omenapuu sijaitsee kylän toisella puolella. Suuri omenapuu. Omenapuu on niin suuri. Se on niin valtava, että koko kylä, Kaikki kylän ihmiset. Kaikki kylän ihmiset. Joka syksy menevät ja hakevat, keräävät omenoita. Omenapuu tarjoaa kaikille kyläläisille. Omenoita. Kyläläiset ovatkin tunnettuja omenapirkasta. Herkullisesta omenapirkasta. Herkullinen omenapirkka. Poika. Hän menee. Omenapuun alle. Hän menee omenapuun alle. Uudella polkupyörällään. Poika kuulee. Kuulee oudon äänen. Poika kuulee oudon äänen. Mikä se ääni on? Mikä ääni? Mistä se kuuluu? Omenapuun alla on omenoita. Omenapuun alla on omenoita. Poika ihmettelee, mistä tuo ääni kuuluu. Samaan aikaan taivaalla lentelee haukka, lintu. Lentelee haukka. Ja haukka kuulee kanssa
oudon äänen. Ääni on kuin pientä ininää. Pientä ininää. Haukka lentää pojan luokse ja kysyy, kuuletko sinä tuon äänen? Poika vastaa, kyllä. Poika vastaa, kyllä. Kyllä. Kyllä, minä kuulen tuon äänen. Haukka. Haukka. Haukka sanoo pojalle, minä vielä lennän ympäri omenapuun ja kuuntelen ja katson, löytyisiköhän se asia, mistä se ääni kuuluu. Poika huomaa yhden omenan maassa. Omena heiluu. Omena liikkuu. Omena heiluu. Poika katsoo. Poika katsoo omenaa. Mikä siellä oikein on? Poika ottaa omenan käteen. Poika ottaa omenan käteen. Poika ottaa omenan käteen ja tutkailee, mikähän se on. Poika näkee omenassa reiän. Poika katsoo omenaa ja pienessä reiässä poika huomaa, siellä on mato. Siellä on mato. Poika ottaa madon käteen ja laskee sen maahan. Poika pelasti madon omenasta. Mato on ikionnellinen. Ja samaan aikaan haukka lentää paikalle ja kysyy, mikä se ääni oli. Poika kertoo, ääni oli madon hätähuuto. Madon hätähuuto. Mato oli jäänyt jumiin omenaan. Niinpä poika. Niinpä poika. Mato ja haukka istuivat omenapuun alla ja katsoivat auringon laskua. Ja heistä tuli parhaat ystävät. Sen pituinen se.